on juhlan aika. Tänään ratikka-aika alkaa täällä Tampereella. Ja siitä totta kai tamperelaiset päästään nauttimaan, mutta myöskin kaikki, jotka tuutte tänne Tampereelle, pääsette sitä kokemaan sitten tästä lähtien. Mun nimi on Sean Riks, olen siis toimittaja ammatikseni, mutta tänään mä oon ihan vaan ylpeä tamperelainen, joka juhlii teidän kanssa tätä ratikka-aikaa. Tämän päivän ohjelmasta. Tietenkin valitettavasti koronatilanteen takia meillä ei voi olla täällä Jugendtorilla suurta kansanjuhlaa, missä kaikki oltaisiin yhdessä, mutta ei anneta sen estää itseämme. Nimittäin striimin välityksellä voitte osallistua, kommentoida myöskin tätä juhlaa ja päästä äänestämään erinäisistä asioista. Niin hyvällä fiiliksellä päästään kaikki tähän juhlaan messiin. Tämän päivän ohjelmasta lyhyesti, että tiedätte mitä on luvassa suunnilleen. Me tavataan, mä jututan ratikan tekijöitä, kysyn heiltä kysymyksiä, että miten ollaan päästy tähän vaiheeseen. Meillä on pääministeri Sanna Marin tamperelainen tulossa tänne pitämään puheen ratikan kunniaksi. Meillä on musiikkiesityksiä ja tosiaan meillä on tämmöinen lähtölaskenta ratikka-aika, eli tästä tulee niin kuin virallista. Tämä tapahtuma päättyy 13.30, mutta ei mietitä vielä loppua. Loppujen aika ei ole nytten. Nimittäin sitä ennen meillä on myöskin teillä on mahdollisuus osallistua somekilpailuun. Eli hei te kaikki, jotka olette Instagramissa, käytätte sitä, niin jakakaa oma juhlatunnelma Instagramiin. Ottakaa joku kuva itsestänne kaverista, ihan minkä tuntuu hyvältä. Hashtag ratikkajuhla. Ja sitten me suoritetaan arvonta. Yksi ihminen voi voittaa tämmöisen ratikka-tuotepaketin ja me ollaan sitten henkilökohtaisesti yhteydessä voittajaan. Niin kannattaa osallistua messiin. Ja tosiaan tässä ratikka-juhlassa te pääsette osallistumaan äänestyksiin, jonka kysymykset löydätte tuossa striimiruudun alapuolelta, eli sinne pääsee sitten osallistumaan. Ja siellä itse asiassa nyt pitäisikin olla ensimmäinen kysely, ja sinne voitte käydä kertomassa, että millainen tämä ratikka teidän mielestä on. Me halutaan se tietää, onko se teidän mielestä päheä, nopea, punainen, iloinen, sateenkaari, ihan mitä vaan, mikä teistä tuntuu. Käykää äänestämässä ja tsekataan sitten, mitä mieltä olitte. Ja tosiaan oikeassa alakulmassa löytyy kuvake, josta saatte koko lähetyksen koko näytön tilaan, mutta huomioikaa, että te joudutte poistumaan siitä tilasta aina, kun osallistutte äänestyksiin, mutta ei anneta tämmöisten pienten teknisten asioiden häiritä meitä, se sujuu varmasti hyvin teillä kaikilla. Mutta seuraavaksi päästetään ääneen Tampereen kaupungin pormestari Lauri Lyly, joka sanoo muutaman sanasen tästä ratikka-hommasta. Arvoisa pääministeri, hyvät tamperelaiset ja seutukuntalaiset. Tampere on nyt kaupunkiraiteilla. Uusi arkemme on muuttunut koronan poikkeusaikana monin eri tavoin, mutta pysyvin muutos niistä on ratikka, joka huomenna kytketään osaksi kaupunkimme joukkoliikennettä. Se näkyy kaupunkikuvassa, se liikuttaa meitä ja nopeuttaa kulkemistamme. Ratikka on koko kaupungin ja yhteinen kaupunkiseutumme kehitykselle merkittävä asia. Uudet rakennukset, kodit ja maamerkit ovat kohonneet ratikkareitin varrelle. Erityisesti ratikan vaikutukset näkyvät asuntojen määrän kasvussa. Vuonna 2014-2017 valmistui 8500 asuntoa. Tämä määrä on lähes tuplaantunut vuosina 2018-2021. Asuntoja valmistuu yhteensä 15 000 ja näistä moni juuri ratikkareitin varrelle. Ratikka lyhentää matka-aikoja, tekee siirtymistä sujuvia ja matkaamisesta miellyttävää. Lisäksi ratikka on esteetön joukkoliikenneratkaisu, joka palvelee meitä kaikkia. Hyvät tamperelaiset, tämä mittava investointi on osa Tampereen isoa liikennefilosofiaa ja kokonaisuutta. Olemme kehittäneet liikkumista ja liikennemuotoja kokonaisuutena. Nyt on valmistunut ratikan ensimmäinen osa, on vasta alkua. Olemme ottaneet käyttöön myös kaupunkipyörät, työn alla on lähijunaliikenteen kehittäminen ja tunnin junayhteys Tampereelta Helsinkiin. Olemme myös panostaneet pyöräilyn ja jalankulun olosuhteisiin. Nämä ovat keinojamme torjua ilmastonmuutosta, joka muuttaa säätilaa myös täällä Suomessa. Meidän isot liikennehankkeemme eivät toki yksin riitä, mutta ne ovat osa ilmastotekojen kokonaisuutta ja ennen kaikkea kestävien kulkumuotojen lisäämistä.
Tämän kaiken olemme tehneet lähes huomaamatta tässä talouden tasapainottamisen ja koronatilanteen hoitamisen keskellä. Tampereen keskustan on oltava kaikkien liikennemuotojen saavutettavissa. Henkilöautoliikenteen, aivan kuten muidenkin liikennemuotojen yhteyksistä on pidettävä huolta myös jatkossa. Tarvitsemme monipuolisia ja kestäviä liikennemuotoja. Ratikkalinjastoa on jatkettava, jotta koko kaupunkiseutuna saamme yhteisen hyödyn uudesta julkisesta liikennemuodosta. Tämä on edellyttänyt ja edellyttää kunnilta aktiivista roolia ratikkapäätöksissä, rahoituksen hakemisessa ja rakentamisessa. Vahva tahto kantaa tulevaisuuteen. Tätä kokonaisuutta kehitetään myös tuleville sukupolville ja heitä varten, ei yksistään nykyhetkeä varten. Tulevalla valtuustokaudella teemme päätöksiä ratikan jatkolinjauksesta muun muassa Koilliskeskukseen ja Härmälään. Ympäristökunnat ratkaisevat tulevaisuuden kehityskulun omalta osaltaan. Pirkkala etunenässä. Jatkuuko hyvin suunnittelussa oleva kiskoliinne yli kuntarajojen, jää nähtäväksi. Arvoisa yleisö ja ratikan tekijät. Ratikan ensimmäisen osan työllisyysvaikutukset ovat olleet merkittäviä. Valtio on tukenut Tampereen raitiotiehanketta taloudellisesti ja suunnittelu- ja rakentamisvaiheessa. Valtion tuki perustuu Tampereen kaupunkiseudun kuntien ja valtion välisiin MAL-sopimuksiin. MAL-sopimuksessa on sovittu yhteistä tavoitteessa yhdyskuntarakenteen ja liikennejärjestelmän kehittämisessä. Rakentamishankkeessa yhteistyö valtion viranomaisten kanssa on ollut kaikilta osin rakentavaa. Kalustohankinnan kotimaisuusaste on lähes 80%, kun otetaan huomioon tuotteen suunnittelu, valmistus, materiaalit ja testaus. Raitiotieallianssin suunnittelijat ja rakentajat ovat tehneet ratikan ykkösosalla yli 2,2 miljoonaa työtuntia. Se tarkoittaa 1400 henkilötyövuotta. Alihankintoja Raitiotieallianssi on ykkösosalla tehnyt yli 300 yritykseltä. Alihankinnoista euromääräisesti yli puolet on kohdistunut Pirkanmaalle. Ratikkapäätöksen jälkeen toteutusta ja tehtyjä muutoksia linjauksiin on tehty suurella yksimielisyydellä. Yhdessä viedään eteenpäin, vaikka joskus päätöksenteossa oltaisinkin eri mieltä. Tällaista on tamperelainen tapa viedä asioita päätöksistä toteutukseen. Iso kiitos tamperelaisille päättäjille ratikan ennakkoluulottomista päätöksistä. Erityinen ja suuri kiitos kuuluu työnsä tehneille ammattilaisille ja allianssiin osallistuneille tahoille. He ovat voittaneet vaikeudet ja ratkaneet eteen tulleet ongelmat rohkeasti. Työn jälki näkyy kaupungissa vuosikymmeniä. Toivotan meille ja kaikille ratikan kulusta vastaaville turvallisia kilometrejä. Lauri, kiitoksia. Pistetään tuohon etänyrkkitervehdys, tai näin, pistetään noin vaan. Hei Lauri, sanoit, että Tampereella tehdään asioita yhdessä, mutta ollaan rehellisiä Lauri. Kyllä tämä oli aikamoinen vääntö hetken aikaa, että päästiin tähän vaiheeseen. Niin mitä susta nyt tuntuu kaikkien näiden vuosien jälkeen? Vääntöjä on ollut, mutta nyt ollaan tässä. Erittäin hyvältä, ja nyt kaikki näkee niiden päätösten tulokset ja mitä niitä on tarkennettu, niin kaikki on ollut niin kuin erinomaisesti vienyt eteenpäin. Ja kuten joku vastustajat on sanonut, että nyt kun se on päätetty, niin tehdään se sitten kunnolla, ja Tampereella tehdään asiat kunnolla. Tampereella tehdään asiat kunnolla. Jos on vielä jossain jotain ihmisiä, jotka vielä on vähän epäileväisiä, heitäkin saattaa olla, haluan heitäkin ymmärtää, mitä sä vielä heille sanoisit, että et niin kuin pitänyt mielellä? Minä sanoisin, että menee ratikalla täältä keskustasta Hervanta ja katsoo, mitä se matkustaminen sillä on ja katsoo, miten kaupunki kehittyy ratikan ympärillä. Hei, kiitos Lauri. Muistakaa noin sanoa, että ratikalla Hervantaan, käykää testaamassa, kohta se lähtee kunnolla tästä liikenteeseen. Nyt kuitenkin meidän on aika katsoa vielä syvemmin, että miten tähän on tultu tähän ratikka-aikaan. Ja katsotaan nyt sitten semmoinen lyhykäinen video, jossa katsotaan ratikan matka tähän päivään.
kaupungin valtuuston kokous on päättynyt. We'll be right back.
onhan tämä ollut aikamoinen matka, että tähän asti on päästy. Ja nyt päästään jututtamaan sitten ihmisiä, jotka on vastuussa tästä kaikesta ja jotka on ollut tätä Tampereelle ratikkaa tuomassa. Ensimmäisenä mulla on täällä vastuullisista Pekka Sirviö, toimitusjohtaja Tampereen Raitiotie Oy. Kaikki se hehkuttaa, Pekka, sitä, että hanke on sujunut suunnitelmien mukaan, kaikki on mennyt tosi hyvin. Miten tämä on nyt mahdollista, että kaikki on mennyt näin putkeen? No, varmaan moniakin tekijöitä. Yksi suuri tekijä on se, että me on allianssimallilla viety hanketta eteenpäin. Ja avaa hei nyt niille, jotka ei tiedä, niin joku voi miettiä se himassa, että allianssimalli. Tuohan kuulostaa jotain pyramidihuijaukselta. Mikä tämä on? No ei ole pyramidihuijaus. Kaikista suurin tekijä on siinä, että niin suunnittelijat, rakentajat kuin tilaajakin on heti alusta saakka saman pöydän ääressä suunnittelemassa yhdessä sitä hanketta. Ihan päivästä yksi lähtien ja tavoitteet asetetaan yhdessä ja se malli tekee siitä niin hienon, että sitten joustavasti pystytään sitten aina toimimaan sen hankkeen sisällä. Että tämmöinen allianssislogan on, että voitetaan yhdessä tai hävitään yhdessä. Ja ainakin meidän hankkeessa niin voin sanoa, että on voitettu yhdessä. On voitettu yhdessä. No nyt me istutaan tässä ratikassa, niin millainen ratikka täällä Tampereella nyt sitten on? Mikäs tämä on? No tämä on erittäin hieno modernin ratikka, Pohjoismaiden suurin ja ainakin itse aika isolla ylpeydellä näillä matkustelen, että saadaan todella hieno järjestelmä huomenna käyntiin täällä. Kuinka leveällä hymyllä, sano nyt mulle, kuinka leveällä hymyllä heräsit aamulla? No, 1-10, niin 10 kyllä mennään. Sitähän minäkin. Hei, kiitos sairaan. Kiitos. Pekka. Sitten mulla on täällä Sari Valjus löytyy, projektipäällikkö, NRC Group Finland Oy. Sari, mä jatkan tuosta edellisestä. Hyvin menee, ratikka, tää on ollut hyvin, tää sujunut kaikki. Mutta jotenkin niin tulee mieleen, mutta mun äiti on joskus sanonut, kun kaikki vaan niin täydellistä, kaikki on hyvin, niin onko se niin kuin mahdollista? Onko se liian hyvä olakseen totta? Niin vakuuta on nyt, mutta et niin kuin, kai nyt jotain haasteita on ollut, Sari. Kerro nyt jostain haasteista. Totta kai, että tämä koko rakentamisympäristö on haasteellinen, varsinkin kun tässä keskusta-alueella työskennellään. Katutila on ahdas ja työnaikaisia liikennejärjestelyjä pitää miettiä pitkään, että saadaan kaikki toimiin siinä työmaan ympäristössä myös se muu sujuva arki. Mikä on susta tuntunut haastavimmilta? No haastavinta tosiaan sitten nämä järjestelyt täällä keskusta-alueella ja sitten hankkeen sisällön muutokset, mitä on tullut tässä matkan varrella. No miten mitä näistä on sitten tietenkin, kun haaste, niin siitä selvitään, niin miten näistä on selvitty? Oikein hienosti, että kaikesta kiitos meidän Raitiot ja Allianssin tiimille. Eli meillä on tosi ammattitaitoinen porukka, suunnittelijat ja rakentajat, ketä on tehty tiiviisti yhteistyötä tässä koko hankkeen ja mietitty näitä teknisiä ratkaisuja ja suunnitelmia, miten saadaan parhaiten ja budjetissa tietysti taloudellisesti kaikki hyvin maaliin. Haluatko vielä lähettää kenenkään terveisiä? Terveisiä koko meidän Raitiot ja Allianssin porukalle. Hei, kiitos Sari. Mennään eteenpäin. Täältä seuraavaksi mun löytyykin sitten Mika Periviita, joukkoliikennejohtaja, Tampereen kaupunki. Varmaan on ihmisiä ollut, joilla on niinku ollut pelkoja, että mitenköhän tämä nyt muuttaa tätä Tampereen keskustaa ja liikkumista sun muuta. Niin minkälainen muutos tämä on ollut sun mielestä Tampereen kaupungin niinku joukkoliikennejärjestelmälle? No tämä on kyllä todella iso muutos ja tällä me oikeastaan vastataan kasvuun. Toisaalta aiempaan kasvuun ja sitten tulevaan kasvuun ja kestävästi. Ja kyllähän tämä meidän bussiliikennettä hirveän paljon muuttaa niin kuin huomenna. Huomenna se muutos sitten konkretisoituu ja muun muassa niin kuin jos muutaman noston ottaa, niin Hämeenkadulle keskitetään meidän runkolinjat eli runkobussilinjat ja ratikat. Ja sitten tietysti meidän järjestelmässä niin liityntäliikenteitä tulee, eli tämä tehokas ratikka kannattaa hyödyntää ja sitä kautta sitten rakentaa monipuolisempia palveluja aluekeskuksiin ja poikittaisliikennettä. Siis Mika, mä en tykkää väittää, että joku yksi asia on parempi kuin toinen, mutta miten sä sanoisit, että miten tämä eroaa bussista nyt tamperelaisille ja tänne muualta tuleville? No tämä on esteetön, tilava, niin kuin me nähdään. Tämä on nopea, tämä on täsmällinen ja ehkä vielä yksi, tämä on pysyvä. Ei tarvi opetella uudelleen, kun kerran kokeilla. Herra, ja sitten yksi piti sanoa, että tiiätkö, kun mä ymmärrän ihmiset, jotain muutos pelottaa tiiätkö, elämässä, Mika, niin mitä sä vielä semmoisia ihmisistä sanoit, jolla on se pelon tunne vähän, ehkä tulee semmoinen fiilis, että mä en nyt ihan varma, että mitenköhän toi toimi, osaaks mä, koska se on ihan luonnollista. No ilman muuta, mutta siis rohkeasti kokeileen, sehän se viesti on, että meillä muuttuu nyt palvelut laajasti, mutta ne monipuolistuu ja rohkeasti kokeilee. Sä oot tätä vuodesta 1992 tämmöistä niin ratikkaa, ollut tekemässä ratikkaa siis, ja nyt on niin kuin valmista, niin miltä susta nyt tuntuu?
No tämä tuntuu tosi hienolta, että tietysti vaikka mä oon näin nuori mies, niin 30 vuottahan siitä on, kun on ekan kerran tähän aiheeseen törmännyt, ja ei silloin olisi voinut uskoa, että joskus tämäkin päivä koittaa. Mutta tosi hieno homma, ja onhan toki Tampere tässä kasvanut 65 000 asukkaalla niistä päivistä, ja kyllä tämä kasvu oikein suunnattuna niin mahdollistaa meille ihan hienoja asioita. Tulee mieleen tämä kuuluisa Teemu Selänne haastattelu, niin onko sinua ikinä itkettänyt ilon kyyneleitä tämä homma, että tämä on vihdoin valmista? No, ehkä ilon ja onnen kyyneleitäkin on. Sä vaikutat herkältä jatkaa, kyllä sä jotain oot tirauttanut. No kyllä varmaan on semmoinen tullut, ja tietysti tämä on ollut iso ja pitkä hanke, jossa on ollut kyllä erilaisia vaiheita, että kyllä tämä nyt siinä mielessä niin tuntuu aika hyvältä näin juhlapäivän aattona. Itse pidän sitä niin kuin huomista päivää sellaisena isona asiana. Hei Mika, oon ylpeä itsestäsi ja itkeminen ei ole koskaan väärin tässä elämässä. Sitten mulla on Topi Simola, matkustajaliikennejohtaja VR Group. Mitäs tämä ratikan operointi tarkoittaa nyt VR:lle? No me ollaan 170 vuotta ajettu junia, 70 vuotta linja-autoja ja huomenna alkaa sitten uusi vaihde VR:llä, kun alkaa kevytraideliikenne. Ja tämä on uusi liiketoiminta-alue meille. Ja tietysti sitten samalla niin paljon uusia kollegoita, 75 ratikkalaista on liittynyt jo VR-joukkoon. Ja me ollaan iso työnantaja nyt Tampereella, meitä on yhteensä täällä noin 400. No Topi, mä en ole ainoa suomalainen, siis olet nauttinut VR:n palveluksista kyllä ja muuta, mutta koska joskus se juna on ollut myöhässä, niin miten sä nyt vakuutat noi tamperelaiset ja muut, että tää pysyy raiteillaan tää homma? Tai no, vakuuta mut nyt ainakin. No tää on upea hanke, tää on vedetty hienosti maaliin, niin kuin tässä on aikaisemmat puheet kertoneet. Tehän mä sitä kysyn. Me ollaan ilman muuta valmiita siihen, että huomenna lähtee aikataulussa ensimmäiset ratikat. Ja ehkä on syytä todeta, että VR:kin on mennyt tässä 10 vuodessa aika paljon eteenpäin. Hyvä, mä luotan näihin sanoihin. Kiitos Topi, mä oon sustakin ylpeä. Sitten viimeiseksi, mutta ei tietenkään vähäisimpänä, mulla on täällä Antti Korhonen, palvelujohtaja Skoda Transtec Oy. Minkälainen projekti tämä teille nyt sitten on ollut? Miten te olette ottanut tämän haasteen vastaan ja sun mielestä onnistunut? Tampereen ratikka on ollut meille äärimmäisen hieno projekti tietenkin, että me ollaan päässyt suunnittelemaan ja rakentamaan Pohjois-Euroopan suurinta raitiovaunua ja tehty sitä vahvassa vuorovaikutuksessa tamperelaisten kanssa, jotta tästä ratikasta on tullut varmasti tamperelaisille sopiva ratikka. Miten tämä yhteistyö tamperelaisten kanssa on tehty? Mitä meikäläisiä on kuultu? No esimerkiksi meillä on ollut tällainen maketti, eli osa tästä raitiovaunusta on ollut esillä. Ja tamperelaiset on päässyt kommentoimaan näitä sisätiloja ja esteetöntä liikkumista ja sen sellaista, jolloin ollaan saatu sitten otettua näkemykset huomioon, kun ollaan viety suunnittelu eteenpäin. Siis tämähän on tietenkin tamperelaisen suuri ilo, mutta tämä on käsittääkseni vienyt muuallekin Suomen ilo, kuten Kainuuseen tämä on näkynyt. Miten Kainuussa, mitäs Kainuu on saanut? Kyllä, meillä on tietysti niin kuin meidän tehdas Kajaanin Otanmäessä, tämä on ollut valtava työllisyysvaikutus tällä projektilla Otanmäkeen ja ollaan. Voisi sanoa, että sadat Skoda Transtec-laiset on ollut mukana tekemässä tätä Tampereen ratikkaa myös siellä meidän tuotekehityksessä Oulun toimesta. Kun Tampereesta nyt puhuttiin, niin ihan lyhyet, mitkä sun terveiset tamperelaiset on? Nauttikaa ratikasta ja meidän puolesta isot kiitokset siitä, että olette valinnut ratikan ja me ollaan päästy tekemään tätä hienoa projektia teidän kanssa. Hei, kiitos sullekin hyvästä duunista. Kiitos. Kysytään kaikilta vielä täällä näin. Vielä terveisiä tamperelaisille. Onneksi olkoon, ei muuta kuin kyytiin. Mutta kun kyytiin vaan Hervantaan esimerkiksi. Ja täällä vielä, mitäs terveisiä sä lähettäisit? No ratikan lisäksi tässähän on tietysti muitakin uudistuksia tehty tosi paljon. Niihin on osallistunut kaupungilaisia laajoin joukoin. Eli kiitokset kaikille siitä arvokkaasta työpanoksesta ja toki kiitokset vielä Nysse-toimistoon. Nysse-toimistoon kiitokset ja terveiset. Sitten vielä Sari. Mä pyysin jo lähettämään terveisiä, niin kuin henkilökohtaisia terveisiä. Mitä tamperelaisille haluaisit säkin vielä sanoa? Kehotan kaikkia, ketä ei ole vielä ehtinyt, niin tutustuu. Hyppää rohkeasti ratikan kyytiin. Tai ei tarvitse edes hypätä, kun meillä on noin sujuva astuminen. Tänne voi vaan astella. Kyllä, että testaa tätä matkustusmukavuutta. No niin, kiitoksia hei sullekin. Kiitos. Sitten täältä vielä viimeiset, ei vähäisimmät, viimeiset terveiset. Mitäs mansalaisille? No mansalaisille rohkeasti kyytiin ja kiitokset mansalaisille, että mansalaiset on jaksanut tämän 4 vuotta nyt kärsiä tätä ehkä värillä niin kuin pientä kaaostakin tässä keskustassa. Mutta nyt on hieno keskusta ja ei muuta kuin käyttämään ja kyytiin.
Ja ihanaa, miten huomioit se myös, että eihän se aina muutos on helppoa, mutta nyt pääsee sitten nauttimaan kaikki. Kiitos teille kaikille heidän sanoista, ja siinä vaiheessa kuulee vähän tästä, että miten tämä ratikka on tänne nyt sitten saatu. Ja nyt kun me ollaan tietenkin täällä ratikassa, niin meillä puuttuu tietenkin vielä nimi tälle kyseiselle ratikalle, ja tämä pitää nyt nimetä. Ja en tiedä, olitteko tietoisia tästä, mutta nämä ratikat tullaan nimeämään aina saman päivän nimipäiväkalenterin mukaan. Ja tänään nyt sitten me nimetään lajinsa ensimmäinen ratikka. Ja kaikilla teillä kotikatsomassa siellä on 5 minuuttia aikaa laittaa tälle ratikalle nimi, pääsette äänestämään. Siellä on teillä mahdollisuus, ja äänestys tapahtuu tapahtuma-alustalla, striimi, ruudun alapuolella klikkaamalla vaihtoehtoa, Lydia tai Lyyli. Tuolla jotain lapsia pyörimässä. Missä teidän vanhemmat on? Aina Matilda musikaali muksu. Mä lähetän teille terveisiä. Täällä pyörii kaikenlaista. Mutta lähdetään hei nyt tässä vaiheessa katsomaan, että mitä näillä pomppioilla, hauskoilla pomppioilla oli oikein tuolla mielessä.
Kiitos Matilda Musikaalin tekijöille, loistavasti vedetty. Mulla on sitten lisää täällä tekijöitä paikalla, vastuullisia, syyllisiä tähän ratikkaan omaan. Ensinnäkin siellä Kimmo Lahti, Hämeenkadun aluevastaava lohkoinsinööri, NRC Group Finland Oy. Kimmo, hei, mites te saitte tän nyt homman näin valmiiksi etuajassa? Niin kuin mä sanoin jo vähän, mä olen vähän skeptinen, kun mä oon toimittaja. Joku kuulostaa liian hyvältä ollakseen totta, niin mä epäilyttää, mutta vakuuta nyt mut ja tamperelaiset. No tällä kertaa se sattuu olemaan totta, että kyllä isoin yksittäinen tekijä on se, että meillä on ollut ihan äärettömän hyvät työryhmät tuo maastossa tekemässä sitä. Ja ei ole väliä, että onko satanut tai paistanut, niin aina siellä on tehty pitkää päivää ja jaksettu tulla aamulla ennen kuin muut herää ja välillä lähetty sitten... Salil vika. Kyllä, ja lähetty sitten kotiin, kun muut on jo nukkumassa, että kyllähän tämä työmaa on pyörinyt 24/7 tässä ja yhteistyö on toiminut tosi hyvin kaikkien allianssin osapuolten kesken, että bussiliikenne on ollut iso haaste meille, se oli niin kuin semmoinen iso aikataulutekijä siinä, mitä itse pelottaa, mutta joukkoliikenteen kanssakin mennyt ihan äärettömän hyvin. Hyvin ja saatu järjesteltyä se pysäkit sun muut. Miten tamperelaisten kanssa tämä yhteistyö? Tämä on tietenkin vaatinut tamperelaisiltakin paljon kärsivällisyyttä, kaupunkia on purettu osin ja muuta, ettei ole helppo ollut, niin mitäs siitä? No tamperelaisten kanssa on oikeastaan helppo toimia. No, mä oon samaa mieltä tietenkin, mutta... Siitä se lähtee, että on saanut toimia niiden kanssa ja ollut mennyt ja ihan se oikeastaan ilman hyvää yhteistyötä meekään, että kyllä se on kaiken lähtökohta sekin, että ne kaupunkilaiset huomioidaan ja jutellaan niiden kanssa ja kysytään, että tässäkin kun katsellaan ympäriinsä, täällä on kaikkia rakennuksia, kiinteistöjä, kiinteistönomistajia, ennen kaikkien kanssa ollaan tehty vuoropuheluita, että mitä tehdään ja millä aikataululla ja tällä ja kaikkien kanssa on mennyt tosi hyvin. No hyvä, ja siitä vierestä löytyykin Jukka Heinonen, suunnittelujohtaja Svekosta. Avas vielä toi Sveko, kun jollekin se saattaa kuulostaa vaatemerkiltä, mutta mikä tämä Sveko nyt on? No me tehdään suunnittelua hurjasti eri aloilla, ja varsinkin nämä raitiotien projektin on ollut nyt lähiaikoina niin meidän semmoinen kulmakivi, ja niitä tehdään kovasti isolla ylpeydellä täällä Suomen maassa. Hyvä. No mikä on sulla ollut tämän hankkeen, jos sanotaan semmoinen mieleenpainuvin hetki? No ehkä parikin, että tietysti se 2016 marraskuussa, kun oli se Tampereen valtuuston päätös, että ensinnäkin tämä raitiotiehanke toteutetaan, niin meillä oli kisastudio tuo vanhalla pikruumilla, mikä ehkä tuolta saattaa välähtää takana, niin siellä sitä päätöstä jännitettiin ja sitten vielä silloinen pormestari Anna-Kaisa tuli paikalle ja nostettiin maljaa. Se oli yksi semmoinen huikea hetki, minkä varmasti kaikki muistaa. Ja sitten tietysti toinen oli semmoinen viime kesänä heinäkuussa, kun saatiin tuo ihan ensimmäinen ratikkavaunu, mikä tuo takanakin näkyy, niin Hervannassa keskellä yötä 3 aikaa liikenteeseen ja kaikki meni hyvin, niin se oli kyllä semmoinen, että siitä oli huikea fiilis sitten jatkaa eteenpäin. Astut sä ikinä tuohon ratikkaan ja kun sä astut sinne, sä mietit meikä? Ei kyllä, että kyllä se on enemmänkin toi meidän, se on varmaan ollut tuhantisen henkilöä ainakin tässä pyörimässä, en tiedä kuinka paljon, mutta että kyllä sitä on porukalla tehty ja tietysti kuunneltu kansalaisia ja sidosryhmiä, yrittäjiä ja muita. Että. Mä tykkään teidän vaatimattomuudesta, olette ihania. Täällä on myös Markus Kytölä, katusuunnittelu vastaava AFRY. Avaa nyt mulle vielä toi AFRY, että mitä AFRY tarkoittaa? No me ollaan entinen Pöyry ja ruotsalainen sitten OF ja me yhdistyttiin ja nyt ollaan AFRY ja ollaan tehty näitä samoja ratikkahommia paljon ja katuhommia. AFRY OF ja nykyään tosiaan AFRY. Hei, mistä sä oot erityisen, jos miettii niinku... Tässä on ylpeydestä puhuttu, kaupunkilaiset on ylpeitä, mä oon ylpeä, kaikki on ylpeitä. Mistä sä oot ylpeä tässä hommassa? No kyllähän tämä on ollut ihan mahtava projekti ja sitä porukka, meitä on ollut suunnittelussa yli 400 henkeä tässä ja tässä on ollut ihan huikeita ammattilaisia ja sitä kehitystä kun on nähnyt 6 vuotta tässä, niin on se ihan huikeeta ja upea duuni. Mitä terveisiä lähettäisit vielä tätä kattaville, niin kuin sanoit? Tämä ei kosketa vaan tamperelaisia, vaan tänne tulee Tampereelle koko ajan jengiä muista kaupungista käymään, niin mitä ihmiset saa nyt täällä? Mikä tässä ratikassa on nyt niin ihmeellistä? No, sitä pitää juhliakin näin isosti ja kaikkea. Onhan tämä ainutkertainen tämmöinen kaupunkikehitysprojekti, että tässä koko kaupunki kehittyy ja tämä on iso hyppy eteenpäin Tampereelle.
Hei, mä kiitän teitä. Hei, hyvää tiimityötä olette tehneet. Ja jos joskus astelette ratikkaa, että vähän 5 sekuntia ylpeitä itsestään, niin siinäkään mitään pahaa jätkät ihan oikeasti. Et hyvää duunia. Hei, siinä kuultiin tyyppien ajatuksia. Ja käykää te siellä kanssa kotikatsomossa. Muistakaa käydä äänestämässä näihin meidän erinäisiin kyselyihin. Nyt voitte vaikka käydä äänestämässä, että kuinka innoissanne olette raitioliikenteen alkamisesta. Niin kuin tosi innoissaan. Vähän jännittää, tai eiköhän sillä mutkattomasti pääse. Mikä tahansa vastaus se onkaan, niin se on oikea, koska se on teidän oma vastaus. Tässä vaiheessa kuitenkin katsotaan Raitiotie-allianssin terveisiä. Ratikka merkitsee mulle ennen kaikkea kehittyvää kaupunkia ja entistä parempaa joukkoliikennejärjestelmää. Tämän hankkeen aikana mulle henkilökohtaisesti mieleenpainuvi hetki oli se, kun lähdettiin ensimmäisellä raitiovaunulla ulos Varikon portista tuonne Hervannan katuverkolle. Ja itse asiassa siihen liittyen haluankin kiittää kaikkia kaupunkilaisia sit mielenkiinnosta ja mukanaolosta sekä koeajojen aikana että koko tämän hankkeen edetessä. Ratikka merkitsee minulle uutta joukkoliikennejärjestelmää Tampereella. Ollaan saatu moderni raitiotiejärjestelmä osaksi sitä ja samalla on laitettu kaupunkiympäristö ja infra koko alueella uusiksi. Raitiotietyömaa on merkinnyt minulle pitkää työmaata hienossa ympäristössä. Mieleenpainuvinta on ollut se, kun on saanut seurata, kuinka työmaa on suunnitteluvaiheesta kehittynyt pala palalta valmiiksi aikataulussa. Ja myös budjettikin on alitettu. Yksittäisenä varmaankin mieleenpainuvimpana hetkenä mulla on ollut se, että kun tuossa Tuulensuussa saatiin bussiliikenne ja taksit tuohon valmistuneen nupukiveyksen päälle. Terveisinä ja kiitoksina kaupunkilaisille, etenkin kiinteistöille ja yritykselle. Minä haluaisin kiittää yhteistyöstä ja sitten etenkin siitä kärsivällisyydestä tässä rakentamisen aikana. Ratikka merkkaa mulle Tampereen kaupungin kehitystä ja kaupunkikehityksen hanketta. Että tämä on hyvä jatkumo Tampereen kehitykselle ja sille, mitä on useita vuosia aikaisemminkin toteutettu. Ratikka merkitsee mulle ennen kaikkea historiallista hanketta Tampereella ja on ollut hienoa olla osa sitä. Mielenpainuvin hetki tällä hankkeella on ollut tänään koeajoissa, kun olen päässyt näkemään oman suunnittelutyön kädenjäljen täällä lähes valmiilla Hatanpään valtatiellä. Ratikka merkitsee minulle, että olen saanut työskennellä kotikaupungissa mielenkiintoisen hankkeen parissa. Sekä hanke on muuttanut Tampereen katukuvaa hyvin voimakkaasti positiivisempaan suuntaan. Mielenpainuvampia hetkiä on ollut ensimmäiset ajolanka-asennukset, atomipolku Hermiakadun risteyksessä sekä koeajot. Terveisiä tamperelaisille, nauttikaa kesästä. Astukaa ratikkaan. Hei, terve. Tervetuloa takaisin tänne Ratikan kyytiin. Mulla on taas lisää Ratikan tekijöitä täällä jututettavana tässä juhlapäivän aikana. Ja tässä on ensimmäisenä Jussi Hurskainen, teollinen muotoilija, Idis Design Oy. Sä oot vähän niin kuin aika vastuullinen tästä, että miltä tää homma näyttää. Niin mitäs tähän päädyit? No siis nimenomaan tästä ulkonäöstä vastuullinen, osittain myöskin käytettävyydestä. Tää oli aika pitkä prosessi. Että siis tuhansien tuntien työmäärä yhteensä ja tätä oli monta ihmistä tekemässä, että tavallaan muotoilu on tämmöinen yksi osa sitä isoa konetta, mikä sitten tämän vaunun suunnitteli, mutta että meidän osuus sittenkin on tämmöinen tärkeä siinä mielessä, että tämä on näkyvä osa. Hiveleekö omaa silmää tämä? Kyllä, tämä ehdottomasti. Kyllä tästä voi olla ylpeä. Jos mietitään nyt sitten ratikan käyttäjän näkökulmaa ja perspektiiviä jengiä, joka on tuolla kotona, niin sano sä nyt, kun sä oot tämän muotoilun ollut mukana siinä, just, niin mikä on sun mielestä paras paikka? Missä no, kannattaa olla? Siis tää on mun mielestä tosi kiva paikka. Ihan sen takia vaan, että kun tässä on tää iso ikkuna, niin tässä tavallaan kaupunki tulee sillä lailla lähelle. Tästä on kiva katsella maisemia. Et sä istuisit tässä, jos niinku tarvis valita? Joo, kyllä. Okei. Okay. Hei, kiitos tosi paljon sulle. Kyllä tää hyvältä näyttää, ei tässä muuta voi sanoa. Mennään eteenpäin. Sitten täällähän seisoo Jokisen Lassi Jokinen, varakunnossapitopäällikkö, kunnossapitoallianssi. Miten te olette valmistautunut
Nyt on niinku H-hetki, täytyy sanoa, tiedätkö, niin miten te olette valmistautunut siihen, että kaikki toimii niinku pitää, niin sanotusti niinku junan vessa? Joo, no kesä saatiin hyvin tuossa harjoitella, kun oli tää koeliikenne käynnissä ja siinä oikeastaan sanotaan näinpä, että tätä on kovasti odotettu, että tää H-hetki tulisi ja sitten päästä siihen normaaliin kiinni, että vuorovälit on mitä on ja ne ei koko ajan muutu ja saadaan niinku semmoinen selkeä aikataulutettu hoito sitten suunniteltua siihen ympärille. Millainen sun semmoinen tyypillinen työpäivä tulee sitten oleen, kun tää lähtee pyörimään tää homma? No meillä on paljon tommosia, mitä nyt on kellotettu ihan hommia, mitä tehdään huolto- ja kunnossapitotehtäviä, mutta sitten kunnossapitäjän arki on monesti sitä, että muuttuu toiminta sitten sen mukaan, mitä tuolta taivaalta tulee ja minkälaista meininkiä milloinkin. Ja vuosi kun pyörii siitä keväästä syksyyn ja talveen ja kesään, niin hoito on monenmoista. Lassi, tämä en ole varmaan ainoa niin kuin ratikkamatkustaja, jota vähän mietityttää tämä, että miten, pelaako tämä nyt sitten talvella, kun on loskaa ja kun on tosi kylmää, niin voidaanko me sitten luottaa siihen, että tämä homma kulkee ja te pidätte ratikan liikenteessä? Joo, tähän pyritään totta kai, että viime talvi oli hyvää siinäkin harjoitusta. Et toki en ollut siinä itse, olin katukunnossapidossa silloin vielä hommissa, mutta hyvää harjoitusta, että minkälainen on kunnon myräkkä ja se nähtiin ja siitä selvittiin. Siitä selvittiin. Hei, kiitos sulle tosi paljon ja kyllä tästä selvitään oikein hyvin. Sitten täällä meillä onkin seuraavana ihminen, jonka käsissä kaikki olemme sitten, kun tämä ratikka pyörii tässä. Niin Tanja Makkonen, raitio. Vaunun kuljettaja, terve. Terve. Hei, ensinnäkin kerro Tanja, miten susta tuli ratikkakuski? Se on siisti homma, niin miten? Mullahan on takana melkein 20 vuoden linja-auton kuljettajan ura ja halusin oppia jotain uutta. Ja jos niin kuin mietitään, että tätä vaihetta nyt missä ollaan, niin onhan tämä ihan älyttömän huikea tunne olla ensimmäisten joukossa. No kerro nyt, niin kuin, miten tämä nyt, sä oot sitä bussia, dösää kuljettanut pitkään, niin miten tämä ratikka vertautuu sulle? Linja-autossa on rattia, tässähän ei sitä rattia ole, että ratti vaihtuu ajokahvaan, että kyllä se vähän erilaista on. On. Mun tyttäret itse asiassa ihmetteli, kun me oltiin kerran ratikan kyydissä, että mitä niin kuin sen kuskin pitää tässä sitten tehdä? Onko tämä täysin automatisoitu ja ei tarvitse tehdä mitään vai mitä sun pitää tehdä? Siis mäkin yllätyin, että tämä vaatii todella paljon tarkkaavaisuutta. Siis aivan älyttömästi keskittymistä ja joo, siis koko ajan pitää olla niin kuin hereillä, että mitä tapahtuu. Tämä nyt jos joku kuvittelee, että on helppo homma, niin ei kyllä ole. Ja vielä loppuun, että mikä fiilis sulla on, kun olet vetänyt tästä ratikalla Hämeenkatua? Niin? Hämeenkatuhan on yksi Tampereen varmaan hienoimpia katuja, eli upeita rakennuksia. Ja nopeusrajoitushan on 20 kilometriä tunnissa, että aika rauhallisesti mennään ja nyt vielä kun tämä on uusi vaihe, niin valokuvauksen kohteena ollaan kyllä todella paljon. Meinasin kysyä, että miltä tuntuu, kun pistää hanaa täysillä, mutta eihän sitä voi tehdä tietenkään. Ei oikein. Ei oikein, no oli pakko kysyä. Hei, kiitos tosi paljon Tanjallekin, hyviä ajoja sulle. Ja sitten seuraavaksi ollaankin musiikkiesityksen parissa. Jenni Mustajärvi duo säästenään Olli Anttila, olkaa hyvät. Morjesta pöytään. Mustajärven Jenni tässä. Anttilan Olli. Tultiin vetämään pari biisiä. Ensimmäinen on 7 syntiä. Kiellettyä hedelmää on pakko päästä maistamaan. Seurauksista huolimatta hiipiä himoon. Kun huomaat selvinnees ja nukut suloista unta, valheen päälle on satanut valkoista lunta. Valheen päälle on
sataista lunta. Joo, sä kai haluut tietää niistä seitsemästä synnistä. Kun annat makean houkuttaa näille jatkoille haluun mukaan. Kun tapas aiot parantaa, se tulee taas ja sut koukuttaa. Se käärmeen lailla luikertaa salaiseen puutarhaan. Verhot alas lasketaan, turhat puheet riisutaan. Ei kukaan tietä saa, uskallatko lähteä katsomaan? Uskallatko lähteä katsomaan? Joo, sä kai haluut tietää niistä seitsemästä synnistä. Kun annat makean houkuttaa näille jatkoille halukkaan. Joo, sä kai haluut tietää niistä seitsemästä synnistä. Kun annat makean houkuttaa näille jatkoille halukkaan. Ja mä haluun. Tätä peliä pelaamaan, samaa liekkiä polttamaan. Kiellettyyn hedelmään koskemaan. Joo, sä kai haluut tietää niistä seitsemästä synnistä. Makean houkuttaa näille jatkoille halukkaan. Joo, sä kai haluut tietää niistä seitsemästä synnistä. Kun annat makean houkuttaa näille jatkoille halukkaan. Näille jatkoille kiitos. Olkoon se kaikille niille, jotka sillä ratikalla sitten aamuyön tunteina joskus koloistaan. Kuka minnekin palaa. Seuraava kaikille teille siellä kotikatsomoissa. Kaikki paikallaan. Asioita kelaa pieni pää. Hyviä uutisia on vaikea löytää. Töitä samalla linjalla. Liian kauan taka-alalla. Iso veli tuli käymään. Luki lehdet, kaadoin kuupin lisää. Ei löytyy nytkään puhuttavaa. Pääotsikoita enempää. Rakastan näitä juttuja, kun kaikki vihdoin on paikallaan. Takkapuun tuoksu ja hiljaisuutta mun en enää pois kai antaiskaan. Äidillekin pitäis soittaa, on viime kerrasta liikaa aikaa. Reekin veto lopettaa, mut se on niin vaikeaa. Mietin mistä rahat tee, jos lähtis lämpöseen. Näitä juttuja, kun kaikki vihdoin on
aikaa silloin, kun olin rikki ruvella. Kiitos. Kiitos esiintyjille. Hei, nyt on jännittävä hetki edessä, nimittäin olen saanut tiedon, että nyt äänestys on päättynyt ja nyt selviää ensimmäisen ratikan nimi. Ja voittaja on... Ja ei, tässä ei ole niin voittaja häviä, mutta jonkun mukaan täytyy nimetä tämä. Ja ensimmäinen ratikka on nimeltään Lyyli. Onneksi olkoon Lyyli ja kaikki Lyylit Tampereella, Suomessa, maailmalla. Ja tietenkin Lyydiolle myöskin. Tämä ei tarkoita, että Lyydi on huonompi nimi tai mitään, mutta jonkun täytyy voittaa. Ja Lyyli se nyt on. Lyyli sai 70% äänistä. Eli tämä nyt oli aika selvä tulos tällä kertaa. Onneksi olkoon. Ja tietenkin muistakin ratikoista käytiin äänestystä. Ja nyt nähdään sitten, että minkä nimisiä ratikoita tänne Tampereelle nyt sitten oikein tulee. Hei, onneksi olkoon. Siellä on kaikille ratikoille nyt saatu sitten nimet. Onnea kaikille nimikaimoille sinne, joilla on sitten nyt omalla nimellä ratikka siellä. Se on hieno homma. Seuraavaksi, hei, mulla on ilo ja kunnia toivottaa tervetulleeksi Suomen pääministeri ja ehkä tamperelainen Sanna Marin pitämään ratikkapuheen. Hyvät tamperelaiset, minulla on ilo ja kunnia olla mukana juhlimassa pääministerinä, mutta ennen kaikkea tamperelaisena Tampereen kaupungin siirtymistä ratikka-aikaan. Raitiotien rakentaminen on enemmän kuin vain joukkoliikenneratkaisu. Ratikan rakentaminen on osoitus Tampereen ja tamperelaisten halusta kehittyä ja kasvaa.
Se nostaa meidät kaupunkina uudelle tasolle kansallisesti ja kansainvälisesti. Hanke on sanalla sanoen historiallinen. Ratikan rakentaminen on ekologinen ratkaisu. Se on toimiva ratkaisu tamperalaisen joukkoliikenteen nostamiseksi uudelle tasolle. Sekä käytettävyyden että käyttöasteen näkökulmasta. Kapasiteetiltaan, välityskyvyltään ja energiatehokkuudeltaan ratikka on Tampereelle järkiratkaisu. Erityisesti toimittaessa kapealla kannaksella, jossa ruuhkautuminen on aina huolena. Raitiotie lisää merkittävästi joukkoliikenteen matkustajan määriä ja kasvattaa joukkoliikenteen kulkutapaosuutta enemmän kuin muut vaihtoehdot. Tutkimustietoa raideliikenteen vetovoimasta löytyy paljon ja vertailukohtia löytyy maailmalta runsaasti. Ratikka on myös taloudellinen ratkaisu. Se on kehityshanke, jolla varaudutaan kaupungin nopeaan väestön kasvuun. Ratikka mahdollistaa tiiviin ja tehokkaan kaupunkirakenteen rakentamisen hyvien yhteyksien varrelle, johon hakeutuu myös työpaikkoja sekä palveluita. Ratikka kiinnittää yhdyskuntarakenteen ja luo ennustettavuutta kaupunkikehitykseen. Ratikka mahdollistaa entistä paremmin myös Länsi-Tampereen tasapainoisen kehityksen. Hiedanrantaan voidaan asuttaa entistä enemmän ihmisiä kuin kumipyöräliikenteeseen tukeutuessa. Näin kaupunkirakenteen tasapaino paranee nykyisestä. Kaupunki- ja kotitalouksien kannalta ei voida myöskään vähätellä ratikan työllistävää vaikutusta, joka rakennusaikaisina suorina vaikutuksina on 2400 henkilötyövuotta. Suurimmat työllisyysvaikutukset syntyvät kuitenkin ratikan mahdollistamisesta asunto- ja infrarakentamisesta. Ratikan on arvioitu johtavan pitkällä aikavälillä 7 miljardin investointeihin, jotka myös vauhdittavat alueen väestönkasvua entisestään ja turvaavat osaltaan kaupungin elinvoimaa. Tällaisia investointeja Suomi tarvitsee. Ratikan rakentaminen on myös sosiaalisesti kestävä ratkaisu. Joukkoliikenteen käyttö ei nimittäin ole käyttäjän näkökulmasta mikään tekninen kysymys, vaan kysymys on helppoudesta, sujuvuudesta ja käyttäjäkokemuksesta. Sekä tutkimus että käytännön kokemus osoittavat, että ratikka on kaikkien kansalaisryhmien suosima liikenneväline, jonka käyttökokemusta pidetään miellyttävänä. Esteettömyys on ollut ratikan suunnittelun kulmakivi. Pysäkit, kalusto, pysäkkikuulutukset ja vaihtojen helppous luovat kaikki osaltaan esteetöntä kaupunkiympäristöä, joka palvelee paitsi erityisryhmiä ihan meistä jokaista tamperelaista. Ratikka myös lisää tasa-arvoa, koska se tarjoaa todellisen liikkumisen vaihtoehdon autottomille kotitalouksille. Ratikka vähentää liikenteen päästöjä ja vähentää liikenneonnettomuuksien määrää. Ratikan myötä arjen sujuvuus paranee siis monelta osin. Raitiotie myös tukee Tampereen kunnianhimoisten ilmastotavoitteiden toteutumista. Kaupungit ovat etujoukoissa ilmastonmuutoksen ratkaisijoina. Hyvät kuulijat, Tampereen ratikka on Tampereen uusi maamerkki. Ratikka on osa ihmisten arkipäivää. Punainen välähdys pitkin Hämeenkatua on jatkossa asia, josta Tampere tunnetaan. Ratikka on osoitus siitä, että isotkin päätökset ovat kaupungissa mahdollisia, jos ne tehdään yhdessä ja rohkein mielin. Rohkeus on Tampereen vahvuus. Pidetään siitä kiinni. Kiitos pääministeri Sanna Marin. Hei, tamperalaiselta toiselle. Se on niin kuin, tämä oli siinä. Tämä oli tässä. Ylävitonen. Hei, tamperalaiset ylpeänä, rohkeana eteenpäin, kuten pääministeri sen sanoikin. Kohta me laukastaan tämä ratikka-aika virallisesti käyntiin. Sen tekee pääministeri Sanna Marin kohta, mutta sitä ennen takomo.
Kiitos hei kaikille. Huhhuh, meni ihan pääsi ekasit tuossa noin. Nyt se on se virallisesti alkanut se ratikka-aika Tampereella. Tätä on juhlistettu. Hei, tosi hieno juttu. Toivottavasti, että kaikki tuutte olemaan tyytyväisiä ratikan käyttäjiä. Tänään on päästy kuulemaan, että miten ratikka on tullut Tampereelle, minkälainen tämä matka on ollut ja tietenkin, mitä kaikkea nyt on edessä. Ja tänään on myöskin kuultu se ainakin suunnittelijan mielestä, että missä oikeasti kannattaa siellä ratikassa istua. Ennen kaikkea tietenkin, tässä nyt kiitokset kaikille näille tekijöille, pääministeri Sanna Marin myöskin, tosi kiva kun hän oli myös täällä. Ja tietenkin ennen kaikkea kiitos kaikille tamperelaisille, jotka pääsitte nyt käyttämään tätä. Ja tietenkin kaikille, jotka tulee myös tänne Tampereelle kokeilemaan. Teitähän varten tämä on tehty. Ensimmäisen ratikan kyytiin pääsee sitten huomenna ensimmäistä kertaa, tai siis niin kuin virallisesti tämmöinen, niin Sorin aukiolta kilpailuvoittajat, jotka mainitsin tuossa lähetyksen alussa. Ja virallisesti liikennöintihän alkaa huomisaamusta kello 4.26 aamuvirkuille. Ja linja on Hervannan kampus ja Pyynikin tori. Ja te voitte vielä käydä, hei, nimethän ratikoille on löydetty, mutta voitte käydä vielä äänestämässä tässä. Vielä on aikaa. Voitte sanoa, mitä piditte tästä ratikkajuhlasta? 1-5, mikä fiilis jäi? Tietenkin toivottavasti enemmän vitosia kuin ykkösiä, mutta hei, oma mielipide on se paras mielipide. Tässä vaiheessa mä haluan kiittää teitä kaikkia omasta puolestani. Nauttikaa ratikasta, meillä on upea hieno ratikka täällä Tampereella. Nauttikaa siitä, juhlistakaa sitä. Tässä vaiheessa nyt sitten toivotan tervetulleeksi lavalle tonne meidän hienon esiintyjän. Siellä on Diandra odottamassa. Tässä vaiheessa kiitos kaikille ja Diandralle hei loistavaa nyt esitystä. Kiitoksia.